Ai hei, olen näyttelijä Rolf Patterson. Varmaan voitte muistaa minut elokuvista Movie Never Made ja Movie Never Made 2. Tänään esittelen teille yrityksen nimeltä Masto Networks Oy. Masto Networks tarjoaa festivaaleihin ja muihin yleisötapahtumiin siirrettäviä 3G-tukiasemia, joilla taataan vahvempi ja kapasiteetiltaan parempi verkko tapahtuma-alueelle. Onko tämä yleistä teidänkin taloudessa? Masto Networks tarjoaa myös ratkaisuja haja-asutusalueiden 3G-katvealueisiin ja vahventaa verkkoa siellä, missä muut eivät sitä tee. Onko sinunkin ainaisena huolenaiheena verkon riittämättömyys? Ei hätää, sillä Masto Networksin työntekijät tekevät parhaansa sinunkin 3G-verkkosi eteen. Minä olen Rolf Patterson ja muista, Masto Networks, connect and enjoy.